อ๋อเฮาขาผูกยาไหนเฮาขําป้าใจป้าคอค้าเปลี่ยนกันพิดปักเปคิ้นลวิเลียนออกเปียมโอนิกว่าโยโดนโอลมานยากกวาสติวารุลานิSen viljely on laitonta ja tiloille tehdään ratsioita. Nyt kun lopetin ja ryhdyin viljelemään kahvia, voin toivottaa kenet hyvänsä tervetulleeksi ja näyttää viljelykseni. Myanmar on lähes 50 vuotta kestäneen sotilasdiktatuurin jälkeen vasta hiljattain ottanut askelia kohti avoimempaa yhteiskuntaa. Myanmar on selvästi naapurivaltioitaan köyhempi ja sen väestöstä 2/3 asuu maaseudulla. Aseellisten konfliktien ja huonojen kulkuyhteyksien leimaamat alueet ovat olleet otollista maaperää oopiumkaupan kasvulle. Nykyisin maa on maailman toiseksi suurin oopiumin tuottaja. Laittomat viljelmät kuitenkin ruokkivat sisäisten konfliktien kierrettä ja pahentavat huumeongelmaa myös paikallisissa kylissä. Samalla puiden hakkuu unikkopeltojen tieltä vauhdittaa Myanmarin metsäkatoa, joka on 3:nneksi nopeinta maailmassa. Köyhässä Shanin osavaltiossa vaihtoehtoisia elinkeinoja on etsitty yhteistyössä YK:n huume- ja rikosjärjestön UNODC:n kanssa. Kahvin markkinat ovat viime vuosina kasvaneet erityisesti naapurimaassa Kiinassa. Ja Shanin alueella olosuhteet ovat kahville ihanteelliset. Fortunately, we found that the quality of the coffee is really good. So probably the best option for the farmers is to be able to reach international markets. But to have this possibility, they must strengthen their capacity to be able to deal with the buyers and be able to sell and to know about the qualities of the coffee and how to deal. Suomi on mukana YK-hankkeessa, jossa Myanmarin köyhät viljelijät saavat tukea kahvintaimien kasvatukseen ja lannoitukseen, monsuunin vaurioittamien kuljetusreittien korjaukseen sekä paljaaksi hakattujen alueiden uudelleen metsitykseen. Unikon viljelyn vuoksi puita on kaadettu paljon. Kahvia sen sijaan viljellään yhdessä puiden kanssa. 3-4 vuoden päästä nyt istutetut varjopuut ovat isompia ja saamme enemmän vettä luonnonpuroista ja metsästä. Kahvin jalostusta ja markkinointia varten on perustettu osuuskunta, josta viljelijät osakkaina itse vastaavat. Myös osuuskunnan, ostajien ja viranomaisten välisiä verkostoja on vahvistettu. Hankkeen ansiosta jo 1000 alueen viljelijää on asteittain luopumassa oopiumunikosta ja kahvin viljelyala on noussut yli 700 hehtaariin. Aloitin kahvin viljelyn 3 vuotta sitten ja kahvin taimeni ovat ehtineet tuottaa vasta 1 sadon. Mutta nyt pensaat alkavat olla jo isoja. Yksi tyttäristäni on Thaimaassa siirtotyöläisenä, sillä perheemme tarvitsee lisää elantoa. Kun hän soitti minulle viimeksi, suunnittelimme, että hän voisi palata luoksemme, kun saamme kahvista lisää tuloja. Ehkä jo ensi vuonna.